Hei ja tervetuloa taas Minecraftin pariin. Täällä on DJsletkin ja tänään me pelataan meidän survimaata. Monet siellä mainitsi, että Kalevi on ehkä vähän loneri ja se vaatisi kavereita tänne. Mä voisin tietenkin tuoda kauhean kasa lampaita tänne, mutta sitten taas toisaalta mä haluan tuoda vaan yhden ja sitten alkaa tavallaan Kalevilla lisäännyttää niitä. Että sitten lopulta, kun meillä on kauhean kasa lampaita, niin sitten voidaan silleen miettiä, että okei, kaikki on Kalevin jälkipolvea ja Kaleville sukua ja niin edespäin. Eli laitetaan nyt vaikka... Otetaan kaksi viljaa, koska mä tietenkin tarvin houkuttelemiseen yhden, ja sit mun pitää antaa sille yksi ja Kaleville yksi. Täällä on pinkkejä lampaita jo valmiiksi. Mä ehkä vähän maalasin täältä lampaita pinkeiksi. Oho. Koska mä tein tota ihme uimalaltaan reunustaa. Eli joo, täältä me nyt haetaan Kaleville kaveri. Joku hyvä täältä, vaikka sinä. Mä varjään sut kyllä ennen kuin susta tulee Kalevin partneri. Mä voisin tehdä susta vaikka keltaisen. Mä en halua, että Kalevi silleen säikähtää, että tuo toinen pinkki lammas. Se voisi olla vähän... Oho. Hups. No. Toivottavasti seuraat mua silti. Höh. Hei, tuus nyt tänne. Toi keltainen lammas näyttää kyllä ihan kivalta. Mä en tiedä, onks mä ikinä maininnut, mutta mun lempiväri taitaa olla nykyään keltainen. Mitä sä haluut, possu? Me uimaan sinne lammikkoon vaikka. Mitä ihmettä? Tuli vaan tönimään mua. Mä possut haluu mitään tällaista viljaa. Outoa. Mut joo, lampailla on vähän se erikoisuus, että ne ei mahu näistä mahtuu. Okei, ehkä Kalevi on siis poikkeus. Mä yritin Kalevi kerran tunkea tollasesta läpi, niin eihän se minnekään mahtunut. Eiks kiinnosta? Ei. Okei, mä hain teille uudet. No niin, pääsee Kalevikin sitten hommia kohtaa. Paikka on täynnä eri värisiä lampaita. Joka on kyllä ihan kiva näky sit varmaan. Mut joo, nyt me vaan otetaan tästä tämä. Mä myös halusin tässä videolla aloittaa tekemään sitä mun iso pankkia, mut se on kyllä niin iso ja valtava, että mä en saa sitä yhdessä päivässä valmiiksi. Varsinkin kun mulla ei ole koko päivä aikaa kuvata, mulla on vaan nyt hetki tässä aikaa kuvata. Hei, no niin! Mikä värinen sit tuo keltainen pieni vauva? Kalevista tulee nyt isä. Ootte tekin söpö perhe. Kalevi, kato tänne, otetaan teistä hieno kuva. Kas noin. Wow. Mä oon niin ylpeä susta, Kalevi. Nyt sullakin on hauskaa. Jep, no niin. Menkää vaikka tuonne uimaan nyt. Okei, Kalevi ei kyllä kiinnosta. Kalevi ei tykkää tosta altaasta niinku niin yhtään. Mut joo, mä tarvin paljon aitaa, koska mun pitää ehkä vähän laajentaa tätä paikkaa. Ennen kuin mä oon tekemään tätä. Mulla on kyllä paljon keppeä, mut mulla ei ole sitten paljon puuta. Millä tehdä aitoja. No, eikä nää riitä nyt ainakin joksikin aikaa. Eli tehdään iso kasa aitoja vaan. Siellä sanottiin, että mä voisin tehdä kokonaan hyppytornit tosta kvartsista ja se on itse asiassa ihan hyvä idea. Voisin tehdä ne. Ja sitten mä myös ajattelin, että voisin hajottaa ne silleen, että ne ei ole kaikki kiinni toisissaan, vaan toi pieni on esim. Yhden blokin tällä puolella ja sitten toi isompi on yhden blokin tolla puolella. Ja se näyttää vähän silleen ehkä paremmalta. Mut joo, nyt meidän pitäisi vähän laajentaa tätä paikkaa, koska se varasto tulee olemaan 5 tämmöistä pumpkinia leveä. Ja... Elikkä jos mä nyt aloittaisin, se alkaisi tästä 1, 2, 3, 4, 5 ja menisi tonne aidan loppuun. Mutta koska se on myös 5 pitkä, se tulisi johonkin tähän. Eli tässä olisi sen talon kulma. Ja sitten sinne mennään sisälle jostain tästä. Mä en tavallaan halua, että se olisi ihan niin lähellä tota mun taloa. Joten mä haluan viedä sen vähän tonne pidemmälle. Ja sen takia mun pitää vähän siirtää tätä aitaa. Mä oon myös laittanut vähän kurpitsoja tonne jo. Voisin laittaa vielä vähän kurpitsoja ja siirtää se silleen 2 blokkia tonne päin. Eli tehdään nyt vaikka kurpitsoilla se ekana, että laitetaan vähän enemmän valoa tonne. Tästä vaikka 5 pitäisi olla tarpeeksi. Se vaatii kyllä vaan 4 enää. Mutta laitetaan yksilleen ekstrana sinne päätyyn. Että tulee vähän enemmän valoa kansalle ja näyttää hienolta. Eli nyt vaan heitetään nämä kurpitsat tähän. Tämä on periaatteessa se systeemi, mitä mä oon tätä laajentanut. Mä oon laskelmoinen yhden... Ja sit se on helppo vaan mennä tästä tälleen ja lisätä näitä kurpitsoja ja tehdä vaan lisää ja lisää valoa tänne. Ja just tulee yö, mun pitäis... kumpis blokki se oli? Tämä. Okei, tohon. Voisin nopeasti hakata muutamat puut täältä, että mä saan vähän enemmän noita aitoja. Että tämä mun laajennus varmasti onnistuu. Mä haluaisin alkaa laajentaa silleen, että tulee jotain tyhjiä koloja. Koska sitten eläimet pääsis karkuun ja se olisi kaikista pahin asia, mitä ikinä voi käydä. Näköjään mulla oli täällä 38 aitaa, no nyt mulla on varsinkin tarpeeksi. Nää riittää kyllä ihan helposti.
Ja okei, nyt pitää vaan hakata lisää puuta, koska mä en tykkää, että mulla on vaan yksi tuolla tällä hetkellä. Okei, tähän pumpkinin asti sitten meidän pitää tehdä tämmönen pieni käännös tähän, niin luultavasti tuu jatkamaan tätäkin vielä vähän pidemmälle jossain vaiheessa, mutta nyt ei tarvi laajentaa ihan niin pitkälle kuitenkaan. Mennään vielä tästä kohdasta tän yli. Ja saadaan taas paljon enemmän tilaa tänne. Mä en kyllä tiedä, mä jotenkin tykkään tästä tasaisesta alueesta niin paljon. Mä oon varmaan se jo miljoona kertaa sanonut, mutta... Laitetaan tohon vaikka tollanen ja cobblestone, niin että tästä pääsee nyt aina ulos sitten, jos tarvii. Ja cobblestone on edelleen sellainen merkki, koska noin aitaovet on välillä vaikea nähdä ilman tota cobblestonea. Eli se vähän helpottaa sitä. Mut joo, itse asiassa mun kirves taitaa hajota, mun pitää varmaan mennä tekemään sellainen uusi, mutta mä samalla vähän hakkaan aidat tästä ja katsotaan sitten, kun tää on valmis. Siellä kommenteissa myös sanottiin, että mä voisin laittaa koko tän ison tasaisen alueen täyteen tätä pinkkiä mattoa. Se olisi aika vaativa tehtävä, mä tarvisin paljon enemmän tällaisia lampaita tänne. Mut sitten periaatteessa, kun niitä lampaita on paljon, niin eihän se olisi kovin vaikeeta. Mä vaan keristän ne kaikki, teen ison kasan niitä mattoja ja sitten vaan täytän tän pinkillä. Mut mä en tiedä, miltä se näyttäisi, se voisi olla aika randomi. Ja mä oon suunnitellut, että mä teen tänne kaiken maailman teitä ja sun muita, niin ehkä se näyttäisi niin hienolta. Mut sit taas toisaalta se on sellainen kivan hullu idea, mikä saattaisi jopa toimia. Joten en tiedä, miksi ei. Nyt sitten aitaovi tähän, katsotaan mihin se rakennus tulee. Eli se on 5 pumpkinia leveli 1, 2, 3, 4, 5. Eli laitetaan se ovi vaikka tähän niin, ettei se oo se meidän talon tiellä. Eli kas noin. Nyt mä voin periaatteessa alkaa tekee pohjustusta sille. Eli sit tulee periaatteessa semmonen iso roopeankan rahasäiliö, minkä sisälle tulee kaikki mun tavarat. Mä myös ajattelin tehdä sinne tavallaan kellarikerroksia. Eli tehdään nyt alkuun tästä nää tavallaan seinän alut tähän. Ja sitten mä varmaan alan, kun kuvaukset loppuu, mä alan tähän pumpkini asti. Katsotaan nyt, mun pitää keskittyä tähän vaiheeseen. Eli tää on 3. pumpkini, 4. pumpkini ja 5. pumpkini. Okei, eli näin iso sit loput tulee. Että ihan kiva. Tänne mahtuu varmasti paljon tavaraa ja varsinkin jos mä teen niitä kellarikerroksia. Mutta vaatii kyllä tosi paljon kiveä. Ja siis se on yksi syy, miksi mä lähden tekemään kellarikerroksia. Mun pitää kaivaa alaspäin, että mä saan kiveä, millä mä voin sitten rakentaa ylöspäin. Eli tästä tulee iso kuoppa, mitä mä alan silleen poraamaan. Ja varmaan joku 5 blokkia alaspäin koko tältä alueelta. Niin että sitten mä saadaan semmonen kiva pieni kellarikerros vielä, minne mahtuu paljon tavaraa lisäksi. Mut joo, mä en tiedä, onko mun paljon kiveä nyt täällä varastossa enää. Vai pitääkö mun lähteä sitä heti keräämään? Mulla kyllä on tätä cobblestone ihan kivasti, se pitäisi vaan sulattaa kaikki. Kelppi olisi hyvä sulatusaine, mutta mä en tiedä, onko mulla kelppiä. Ei ainakaan tuolla tällä hetkellä paljon. Mä oon tainnut kaikki kelpit käyttää jo, mä voisin niitä mennä metsästään vähän lisää jopa. Mut joo, laitetaan vaikka siksi aikaa tänne. Stäkki näitä kiviä sulamaan. Ja se vaatii tietenkin 8 koalia. Ja käydään nopeasti hunttimassa kelppiä. Meillähän jäi vaikka kuinka paljon aitaa ylimääräistä. Mikä on tietenkin hyvä tulevaisuuden päivityksiä varten. Ja tässä varmaan huomaa, miksi mä just tarvin aika kipeästi tota arkkuvarastoa, koska tää on tosi sekava. Tää mun nykyinen arkkuvarasto. Onks mulla missään viljaa on? Katsotaan, jos Kalevi on valmis tekemään uuden lapsen tänne. Okei, yksi huono puoli tässä isossa alueessa on se, että yksi lammas on jäänyt tänne ja sitten tietenkin Kalevi villinä lampaana on seikkaillut tuonne ihan kauas toiselle puolelle. Eli nyt mun pitää houkutella ne yhteen ja tässä voi mennä tietenkin pieni hetki. Oi voi, no niin Kalevi, tuppas tänne. Sä et saa mitään pikkunen, sä oot liian pieni tähän hommaan. Hei Kalevi. Kas noin. Ja katsotaan kumpi väri nyt tulee. Tällä kertaa sieltä tuli pinkki mini Kalevi. Okei, ihan jännä juttu. Annetaan myös vähän possuille rakkautta tosta. Ja no niin, mä voisin mä kokea sitä kelppiä. Otetaan meidän uskollinen hevonen tästä ja käydään tuolla merellä päin. Täällä meillä on paljon kelppiä ja siis jos joku ei vielä tiedä, niin mä käytän sitä sulattamiseen. Vaikka on ehkä vähän vaikea uskoa, mutta siis joo, tästä voi tehdä sellaisia blokkeja, joita sitten voi laittaa uuniin ja sulattaa. Ja ne on kyllä tosi hyviä.
parempia kuin hiilet. Plus näitä on tosi helppo farmata ja kerätä täältä veden pohjasta. Pitää vaan hakata ne pohjat tälleen kivasti. Ja sitten pinnalle mennä keräämään kaikki hyvät kelpit. Delfiinit myös tykkää leikkiä näiden blokkien kanssa, mitä täällä lojuu. Ja tää delfiini nyt puskee näitä kelppää vähän kaikkialle ja näyttää leikkivän niillä iloisesti. Ei kai syö niitä. Itse asiassa tuntuu, että tosta katosi vähän kelppiä. No, ehkä se on ihan hyvä, jos delfiini vähän saa ruokaa. Saadaan kuitenkin tätä kelppiä ihan sikana, joten miksei. Siellä kommenteissa te kanssa monet sano siitä päivän kalasta, mikä multa unohtui. Mä ajattelin tavallaan, mulla kävi se mielessä, mutta sit mä ajattelin, että okei, 2 viime videota on ollut sellaisia, missä mä oon periaatteessa vaan kalastanut ja tehnyt vähän kaikkea vesijuttuja. Ja niissä videoissa mä saan joku 8 uutta kalaa yhteensä. Eli ehkä mä voin nyt yhden videon silleen säästää sen vaivan, että mä käyn hakemassa uuden kalan. Mut joo, olisi ehkä pitänyt hakea kuitenkin siinä videossa, koska mä kuitenkin vähän lupasin, että aina joka videossa tulisi ainakin 1 uusi kala. Mut joo, ehkä mä tässä videossa kuitenkin muistan sen kalan hakea. Ekaks vaan otetaan kaikki kelpit. Olisipa vaan hyvä sellainen tapa kerätä nää. Ehkä kelpistäkin saa sellaisen hyvän automaattisen farmin, mikä mun pitäisi varmaan jossain vaiheessa tehdä. Katsotaan, nyt täällä on tämmösiä kaloja. Olisiko täällä joku outo? Tää itse asiassa näyttää aika kivalta. Mulla ei täällä ihan tollaista keltavihreän väristä olla. Se on Stripe Yellow Lime. Joo, just tällainen keltainen limevärinen. Aika eriskummallinen. Okei, nyt on iso kasa kelppiä. Me voitais aloittaa sillä, että me vaan täytetään nää furnaset ja tehdään vaikka tämmönen pieni tällainen juttu. Periaatteessa nyt mä uhraan vähän hiiltä näihin. Mut sitten kun mä oon nää sulattanut, mä en periaatteessa enää ikinä tarvi hiiltä. Mä tiedän, mä sanoin noin viimekskin, mutta sitten kelpit tavallaan loppu kesken. Nyt mä koitan ylläpitää tuota kelppituotantoa. Lähinnä just koska tää arkkuvarasto on koko ajan täys, niin mä en oo halunnut täyttää tätä millään kelpillä. Mut jos mä saan tehtyä ton arkkuvaraston, niin sitten mä voin tietenkin tää kelpeille omat arkut sinne. Ja sitten mä voin kerätä sitä mielinmäärin. Ois kiva heti alkuun maalata nää kaikki lampaat eri värisiksi. Mä voisin nyt ottaa vaikka tästä mustaa ja katsotaan joku muu hieno väri. Mulla on näitä lapitsilasuleja paljon, eli tehdään musta ja sitten kelta, ei. Tehdään musta ja sininen lammas. Tänne näiden lisäksi. Valitettavasti muut puuttuu taas toi ruskee kaakaopavut. Mä en oo löytänyt jungleja niinku pitkään aikaan, ihan sama mikä maa. Nyt pitää vaan varoa, että mä kalevia maalaan, mut okei, hyvä, kalevi on kuitenkin ainut iso pinkkilammas. Meillä on 4 eri väristä lammasta. Ja mä voisin tehdä valkoisen seuraavaksi, koska valkoisella on se erikoisominaisuus esim. Ne silleen yhdistyy ne värit. Jos mä teen valkoisella ja punaisella lampaalla pikkulampaan, siitä tulee pinkki. Eli ne värit silleen sekoittuu keskenään. Samoin jos mä teen punaisella ja keltaisella, siitä täytyy tulla oranssi. Tulee semmosia kivoja yhdistelmiä. Mut joo, niitä me voidaan alkaa kohta tehdä. Musta tuntuu, että tällä hetkellä mä en voi mistään näistä tehdä mitään yhdistelmää. En taida pystyä. Tällä hetkellä mä lähinnä ootan, että tästä nämä kivet sulaa ja sitten kelpit sulaa, niin mä voin laittaa lisää kiveä sulamaan ja niin näispäin. Mä tarvin tosi paljon kiveä, tietenkin tästä tulee koko seinät kiveksi. Ja me voidaan siinä välissä, kun mä ootan, että noi uunit sulaa, voisin heittää tämän uuden kalan tänne kautta, että meillä on ihan sellaista samanlaista. Okei, tervetuloa joukkoon, kaveri. Tuolla on tämmönen kiva pieni erikoinen väri mun mielestä ainakin. Ja joo, tää kyllä näyttää ihan kivalta nyt tää meidän akvaario tässä. Mä ajattelin, että mä voisin laajentaa tätä taloa silleen yhden tänne päin. Ja sitten tavallaan mä saisin piilotettua tämän kalafarmin tästä. Voisin tehdä oman huoneen tähän. Ja sitten mä voisin kellaria laajentaa vielä vähän lisää. Se voisi ehkä olla ihan kiva. Mulla ei kauheasti rautaa oo, mutta mä teen tän kuitenkin nyt. Elikkäs tehdään meille muutama raide. Ehkä tää on tarpeeksi. Raidethan tehtiin näin. Okei, hyvä. Me saadaan kuitenkin 48 raidetta. Ja sitten tehdään vaikka 2 kappaletta vaunuja. Okei, ei siitä paljon menettänyt rautaa. Mut joo, nyt tulee kyllä semmonen asia, mistä mä oon ollut aika innoissani vähän aikaa. Eli kyläläiset tänne meidän kylään. Täällä ei valitettavasti ole vielä ovia. Mun pitäisi tehdä semmonen kunnon semmonen tavallaan ovifarmi tai sellainen ihme kerrostalo, mikä on täynnä ovia. Siinä on pieniä semmosia glitsijuttuja ja taloja, mitä voi tehdä, että saa paljon kyläläisiä tänne. Mut joo, meidän pitää kuitenkin aloittaa 2 kyläläisellä. Ja farmeri olisi hyvä saada, koska eikö se mene niin, että tarvii aina farmerin, joka tavallaan farmaa tavaraa ja sitten sen avulla kylä lisääntyy.
Tai sitten mä voin vissiin itse heittää niille tavaroita. Mutta olisi ehkä kivempi, että niillä olisi oma sellainen kyläläisfarmeri. Mut joo, katsotaas nyt. Elikkä, täällä on talo, mikä on lukittu. Me voidaan tehdä tähän tämmönen pieni tämmönen ovela. Katsotaan, kuinka pitkälle nämä raiteet riittää. Meneekö me nyt edes oikeita kohtaa? En. Tästä lähdetään menemään. Tohon asti riitti meidän raiteet. Nyt me vaan joudutaan silleen työntämään nämä ukkelit tähän minäkärryihin. Ja koitetaan saada tästä jotain aikaiseksi. Toivottavasti tuohon hyppää nyt yksi. Voisin tehdä semmosen pienen reitin mulle tonne taloon, että ne ei pääse sieltä ulos. Okei, katsotaan. Voisin tehdä tänne tämmösen pienen tavallaan kattoreitin itselleni. Kas noin. Tuun täältä katosta sisään, älkää pelästykö. Bam. Hello. Ja nyt mä vaan koitan työntää. Blacksmith on hyvä. Täällä on yleensä hyviä diilejä. Täältä voi ostaa jopa timanttityökaluja sun muita. Eli koitapas nyt mennä siihen. Uh-oh. Se otti vähän damakea tosta, mutta se ei nyt kauheasti haittaa. Okei, tässä on kaksi lisää. Kumpikaan näistä ei ole farmeri. Letterworkereita taitaa olla molemmat. Okei, hyvä, sä lähit siitä ovesta. Okei, hei, please, tää on hauskaa. Näiden töniminen on yllättävän vaikeeta. Sut jos mä saisin tohon raiteille. Come on, älä nyt viitti. Sinne niin, mene. Go, go, go. Hyvä. Ahaa. Periaatteessa nyt mä voisin vaan vapauttaa sut. Oho, sori, ei ollut tarkoitus. Hei. Haluaisitko väistää, että mä voin vapauttaa sut? Mulla on lapio tässä ja... Okei. Okay. Käy se noinkin. Sä oot nyt vapaa. Ja... Mä haluan mun raiteet kyllä takas, eli kerätään kaikki tästä. No niin, nyt mulla on taas 42 raidetta, millä jatkaa eteenpäin. Tehdään tähän tämmönen pieni uusi suora reitti. Mun pitäisi olla aika lähellä mun taloa jo. Musta tuntuu, että tää saattaa jopa riittää tänne. Ei kun oho, tässä oli vielä toinen tommonen väli. Mä muistin, että kun tämmönen ohut kohta loppuu, niin sitten mun kylä alkaisi. Mä näkään, tässä oli tämmönen erikoisväli vielä välissä, eli työnnetään nämä kaverit nyt vähän eteenpäin taas. Sinne niin. Kohta pääsette uuteen hyvään turvalliseen paikkaan. Tää on kiva, kun ne tuhoutuu instasti. Voi vaan juosta tällä ja tuhoa kaikki raiteet. Tää tuntuu jotenkin kivalta. Varo, hevonen, hyvä. Ois ollut aika paha, jos mä olisin vaan hakannut hevosta hakulla päähän tossa, kun mä juoksin ohi. Kohta alkaa kyllä tulla yö ja mä en halua tänne mitään jombeja näiden kimppuun, eli... Voisin ihan vallettaa nää raiteet tähän ja sit käydä uimassa. Mitä? Mä oon ihan sekasin tänään. Missä uimassa kuin nukkumassa? Wow, okei. Okay. Wow, musta tuntuu, että mun pitäis mennä nukkua oikeassakin elämässä. Mä sain sen verran vähän unta viime yönä, että mä puhun ihan sekavia. Yö tulee, pitää mennä uimaan. Wow, okei. Okay. No mä kuitenkin nyt käyn siellä. Niin joo, mä koitin sanoa uuneilla ja nukkumassa ja sit se muuttui uimiseksi jotenkin. Mut siis mulla on ne uunit täällä, mitkä tuotti mulle kelppiä ja kiveä, mun piti ne käydä katsomassa. Okei, ennen kuin haetaan kyläläiset loppuun, mä haluan tehdä tähän tämmösen yhden jutun, elikkäs. Laitan tosta viimeinen stone tohon, ja mun laskelmien mukaan tää on 27 blokkia leveä. Mä toivon, että se on totta, koska mä haluan tehdä tästä täydellisen kuution, joten sit pitää tulla myös 27 pitkä. Ja koska tässä on tietenkin yksi blokki alla jo, eli mä tarvin 26 kiveä. Tehdään tämmönen pieni allas tähän, koska mä aion rakentaa nyt ylöspäin. Ja mä en halua pudota perusmaahan, vaan mä haluan pudota tuon veteen. Eli 26 kiviblokkia tähän, niin pitäisi tulla oikea korkeus. Ja sit näkyy, kuinka pitkä tästä talosta myös tulee. Elikkä joo, tästä tulee aika valtava projekti silleen. Isompi, mitä mä oon tehnyt nyt vähän aikaan. Okei, täällä me nyt ollaan. Näin korkea tästä rakennuksesta tulee. Nyt toivottavasti toi vesi pelastaa meidät. Huhhuh. Vähän kuumotti, ettei tässä päivityksessä olisi tullut jotain uudistuksia ton suhteen, mutta näkään mä voin vielä hypätä tuolta. Mut joo, itse asiassa tonne päälle nyt voi yöllä spawnata mobi. Jos se putoo, se kyllä taitaa kuolla fall damageen, eli siitä ei pitäisi huolehtia. Mut joo, toi katto kyllä pitäisi tehdä noista slabeista taas, ettei sinne spawnaa mitkään mobit. Mut joo, tällainen iso kivikuutio tähän pitäisi tulla. Ja sitten mä koristelen sen etuosan silleen hienosti ja sitten sinne tulee kaikki hyvät varastot, mitä ikinä voi vaan olla. Ja
Okei, nyt täällä on tää meidän kyläisongelma. Tässä olisi ollut tää meidän aito ovi, mutta näköjään mä tein sen Jussien päälle. Eli tähän tähän pieni tämmönen parkourireitti. Ja kautaan nyt, elikkä joo, mulla on kaikki tarvittavat raiteet siellä ja nyt pitää vaan tyniä ne sisään, eli saakohan me yhdessä tönittyy tälleen. Okei, ne taitaa pitää töni yksi kerrallaan. Kanat varokaa. Hei! Et se ei oo kana. Joku random lammas siinä meidän tiellä. Nyt väistäkää, please. Saadaan vähän lisää elämää tänne meidän kylään. Miten tän töniminen on nyt näin vaikeeta? Yleensä ne menee kauheita vauhtia. Mene nyt. Kovempaa, kovempaa. Saanko mä edes tätä ylämäkeä ylös? Hyvä. Ja kas noin, meillä on kylällä meidän kylässä. Tän pitäisi olla täysin zombivapaa kylä, joten ne voi liikkua ihan vapaasti ja tehdä ihan mitä ne haluu siellä. Ja mulle oikeastaan ennen ollut tällaista isoa aidotettua paikkaa Survissa. Ja nyt mä oon aika innoissani, että mä voin päästä kaikki tänne vapaaksi vaan pyörimään. Tää sentään meni hyvin, tää vaunu. Okei, sinne jäit. Haa, ne on päällekkäin, wow. Noista voisi tehdä vaikka minkälaisen tornin, mut joo. Otetaan meidän raiteet takaisin ja mennään vähän katsomaan, mitä ne nyt aikoo tehdä siellä sitten. Viimeiset mullat alas ja meidän tyypit putoo. Okei, jos mä rikon sulta ton. Noin, saatiin yksi kyläläinen ja toinen kyläläinen. Aivan mahtavaa, nyt ne vaan pyörii täällä vapaasti. Toivottavasti toi toinen kylä on niin lähellä, että ne tavallaan luulee, että se on niiden kylä. Tosin täällä ei ole yhtään ovea, mitä ne vois luulla omakskaan. Jos mä vaan tekisin tänne pienen semmosen talon jonnekin ees, niin se voisi ehkä auttaa vähän asiaa. Mut joo, hei, te ootte vapaita. Nauttikaa vapaudestanne. Musta tuntuu, että ne ei tuu nauttimaan sitä kovin paljon, kun mulla on just jonkinlaisia taloja täällä ees. Mut joo, tällä kertaa me muistettiin meidän päivän kala. Ja me tuotiin kyläläiset tänne. Kalevilla on nyt oma perhe. Ja me myös aloitettiin ison pankin teko. Joten mun mielestä oli ihan semmonen tuottoisa video, vaikka me nyt ei silleen mitään erikoista rakennusta saatu aikaan, niin kuin viimeksi me saatiin toi uimahalli. Mut kuitenkin me saatiin sit taas toisaalta paljon aikaan. Mä nyt jään oottelemaan, että nää kaikki kivet sulaa ja sit mä saan tehtyä tähän semmosen kunnon tavallaan ympyrän, tai ei ympyrän, mut sellaisen neliön. Ja saan tehtyä nää kehykset tees valmiiksi. Ja sitten kun kehykset on valmiit, mä alan porata tätä alaspäin, alan kerää lisää kiveä ja valmistelen sen kellarikerroksen ja niin edespäin. Mut joo, me nähdään ensi kerralla. Siihen voi mennä joku aika, koska mä nyt joudun tehdä täällä aika paljon töitä esim. Porailla alaspäin just tätä kellaria. Niin mä kerään tosi paljon kiveä. Voi mennä ehkä viikko, että mä saan seuraavan videon sinne teille YouTubeen. Mut joo, ensi kerralla sitten me aletaan tekemään jotain kivaa. Mut joo, jättäkää myös tykkäys, jos piditte videosta. Me nähdään ensi kerralla. Moikka moi ja näkemiin!